Huomenta vaan ja tai tästä se sunnuntai lähtee käyntiin ja lauantai nyt meni ihan okosti, että jonkun verran tuli otettu viinaa ja sitten sammuttua, kun sauna lyhtyi, eikä mitään muistikuvia lauantai-illasta hirveästi oo. Siitä ei sen enempää ja nyt mulla olisi tossa aamukahvia. Taas. Aamukahvit on kohdallaan. Joo, ja nyt mulla olisi aamukahvin kanssa testissä näitä, mitä sai Lidlistä silloin eilen, kun alkoi se torstaina se tulisuusviikko, vai mikä olikaan, niin näitä Turkin peppereitä. Tämmösiä. Sitten ne väittää tossa, että tossa on 3 tulenkuvaa. Täältä. Että täältä ne väittää, että se olisi hot taste, eli tulinen maku. Siinä on vähän, no E-koodi siinä on ja sitten E-koodi pintakäsittelyainekin löytyy. Se löytyy noin. Tommosta siinä on, mutta vaihdetaanpas tämmönen, yksi tämmönen. Muutama tämmönen. Karkki, jos täältä nyt edes saa tulee näitä karkkeja tästä pussista. Vittu, kun on hankalaa. No, kyllä se siitä. Noni, yksi. Noni, noin. Nyt maistetaan tällaisia karkkeja sitten. Minkälaisia ne ovat sitten? Ne pitäisi olla tulisia. Ei. Ei näissä tulisuutta ole yhtään. Maistuu salmiakille. Tosi voimakkaasti salmiakille, mutta tulisuus ei yhtään tulisuutta, ei oo. Joo. Ei kerta näin, se ei ole tulisuutta. Minkälaista on kahvin kanssa sitten, kun ihan, no kahvin kanssa nää on ihan ok, mutta kyllä mä näille annan 1/5. Joo. Kyllä. 1/5 pitäisi olla tulisuutta Turkin pepperissä, mutta näissä on, no, ehkä pieni jälki, ehkä pikkusen voi sanoa, että niissä olisi vähän, pikkusen tulisuutta, jälkimaussa voi olla vähän, mutta ihan hyvin vähän on tulisuutta. Että mä annan sen 1/5, eli nää on jotain new, soft, jotain new juttuja, uusia juttuja nää on, mutta näissä pitäisi olla tulisuutta. No, kylläpäs on huonoja Turkin peppereitä. Joo, 1/5 näille. En suosittele, että ostaa näitä ollenkaan. Nää on ihan perseestä. Vaikka pitäisi olla tulisuutta, mutta tulisuutta ei ole nähnytkään. Joo. Ja kahvin kanssa ne on ihan ok, tämmöiset karkit. Joo, näihin aamun kahvia ja Turkin peppers tunnelmiin. Täältä tähän.